No niin, terve taas kaikille sinne ruudun toiselle puolelle. Se on Henkkofin02 täällä tosiaan uuden trampoliini videon parissa, eli tutoriaali taas, eli kuinka opetella saidi. Mennäänpä nyt tonne trampalle, niin näytetään. Onneksi saan ensi kesäksi uuden trampan, niin ei haittaa. Ja nyt, kun lähdet harjoittelemaan saidia, harjoittele tällä tavalla. Noin. Pari kertaa noin tehdä. Sitten voit tehdä tälleen. Oho. Noin. Tässä on pari kertaa taas. Niin sitten sulle yleensä tulee semmonen tunne, että niinku uskaa talvetäästä, se on niinku... Oho. Ei lentännyt. Noin. Ja kannattaa harjoitella ilman pakkoa tässä niinku näin. Ui. Joo, no. Tässä oli saidin tutoriaalia. Laittakaa kommentteihin tonne alas, että mistä tempusta teen tutoriaalia, jos itse osaan sitä temppua, niin... Ja niin no. Nähdään ensi videossa ja heipä hei!